Eli tämä on lyhyt videokatsaus Hovinetin 44. videon tekemisestä. Video on tässä vaiheessa jo tehty ja editoitu ja odottaa Palikkatakomon kilpailua. Tässä on tämmönen lyhyt vilkaisu ensin tähän studiotilaan, johon laitettiin studiovalot ja taustakankaat. Tässä on sitten toinen keskeisistä lavasteista tästä videosta. Ja tämä oli tämmönen modulaarinen lavaste, jossa oli kaikki 4 seinää rakennettu erillisinä elementteinä, jotta niitä voidaan kuvakulman mukaan vaihdella näppärästi. Toki tietysti edelleen hyvä kiinnitys pöytään on tarpeen. Tämä oli tämän lavasteen erikoisuus, tämä valaistu ja moottoroitu takka. Eli aina on ollut ongelma se, että mitenkä Lego-animaatiossa saisi kuvattua noilla Lego-liekkeillä järkevästi tulta. Ja se on animaattorille ihan ylivoimainen urakka, että joka kuvan välillä kaikkia liekkejä pitäisi animoida ja liikuttaa. Ja näin ollen kehiteltiin sitten tämmönen systeemi, että liekit on valaistu tuolta ylhäältä päin punaisella ledillä ja sitten ne on Power Function moottoreilla moottoroitu nuo 3 liekkiä niin, että ne koko ajan pyörii. Ja nyt kun tommosessa lavasteessa sitten tehdään animaatiokuvausta ja kuvataan, niin joka kuvassahan nuo liekit on sitten sattumanvaraisessa asennossa, eli animaatiossa tulee sitten semmoinen niin kuin elävän tulen näköinen tilanne siihen. Tässä videossa ne nyt pyörii ja se näkee, että ne pyörii nuo liekit, mutta sitten kun tehdään animaatiota, niin ne liekit on aina tosiaan sattumanvaraisessa asennossa. No toinen erikoisuus oli siis tässä kilpailussa se, että animaatiossa piti tehdä taikuus palikoita käyttäen, että ei saanut käyttää tietokonetehosteita. Ja meidän animaattori ratkaisi ongelman sitten näin, että näistä transparent-palikoista rakennettiin tämmönen vortex, joka sitten animaatiossa pyörii. Animoitiin niin kuin kuvalta liikutettiin hieman telinettä, ei siinä käytetty, mutta saatiin kuvattua sitten se animaatio. Ja sitten toinen, missä Power Function moottoreita käytettiin, niin oli tämä Gobbel-planeetta. Eli tämä on vähän tämmönen Minecraft ja Lego sekoitus, eli kuution muotoinen planeetta, ja siihen sitten rakennettiin 4 eri mannetta. Tässä on muuten Castlevania. Ja tällä, mikä jäi tuohon viimemmäksi näkymään, niin oli Monlecorlo sitten. Tämä oli sisältäpäin tuettu tällä tavalla kasaan. Ja Large-moottori sitten pyöritti sitä tuossa. Sitten oli tämä Aetheria, eli näiden kuolemattomien koti. Ja se oli myös tämmöinen hyvin yksinkertainen 32x32 lavaste, jossa oli tuo sivuseinä oli siirrettävissä sitten aina jommalle kummalle puolelle, että kummin päin kuvattiin. Ja sinne saatiin tuommoinen portaikkokki tuonne taakse sitten mahtumaan. Ja saatiin semmoinen tilan tuntu tähän lavasteeseen. Toisella puolella oli aina mustaa avaruutta.